karjahu. Vaihdatpa sit käsi siellä selän takaisin remmiin toiseen ja käännyt ihan kelkkaan päin. Niin. Noin. Sitten vaihdata. Tää pitää ne liikkeet olla ihan pienenä, ettei ne kauheasti häiritse. Ota askel lähemmäksi kelkkaa, jos pääset. Noin. Silleen, että kerran täältä kautta tänne kylkeen. Varpaan käydä kiinni. No, sieltä. No. Taas odotellaan hetki. Laitatko se vapaa käsi siihen pään päälle? Ojennä vaan. Pyydä tulemaan vaan. Epäluotettava tilanne, että se on tietenkin kun on vähän ihmisen näköä ja sitten se ei haise ihmiselle ja kaiken näköistä kummallista. Mutta likaisia pipoja tyypillä. Voit ihan kutsua sitä siihen. Se tekee sitä tulemasta sen ihan helposti. Joo, kaatavat se on Voi, mikähän täällä on? Ai, kun on hieno kelkka. On. Joo. Vau, miten hyvä, siirrä se hattu vähän lähemmäksi sitä kelkkaa ja yritä saada sitä kelkkaan tulee se koira siihen. Otat hihan sieltä helpottaa sille hihalle. Noin. Koitas, jos pääsisit vähän silittämään koiraa siinä samalla. Eiku omalla kädellä.
Nyt kun se tulee vähän lähemmäs, niin aina otat lyhyet sen, että se pääsee kauas, mutta sieltä voi vetää sitä koiraa. Noin just, ei vaan pääse niin kauas sinne. Hyvä. Vähän epäluuloinen nyt Ohjellaan tätä, koska emännän sitä se haluaa kavereihin. haistella, mutta se vaan kestää hetken aikaa. Että kun mieli tekee, mutta ihan ei vielä rohkea. Kaiken näköisiä spurkuista pitäisi haistelemaan mennä. Lähteekö tää takki pois tästä helposti vetämään? No kyllähän se sieltä nostamalla lähtee, mutta Ei viittis hirveästi heilutella kaikkea. siellä on. Täällä on monta takkia. Täällä on vähän kato useampia. Kesätakkia ja talvitakkia. Noin. Hyvä, hieno. Nyt meni hienosti, hyvä. Estä sentään. Ei se ollut kuule ton kuuloisesti. Hyvä. Hieno. Hienosti meni, hyvä. Oi että. No niin. Joo. Pätevä kaveri. Katsoo, kato tämmönen. Tiedä mikä hohka tohon vaan. Joo. Aika kiva oikein. Tiedä vaikka olisi namia. Siirrä vaikka itse vähän ja tonne päin, että on helpompi tulla sit se jotenkin sun takana se siellä. Joo. Älä vedä, ei saa kiristellä, aina löysästi ja saa. Tää on kato hiirenpesä. Oho. Kaiken näköisiä. Tän tyypillä oli kuule täällä tällaista herkkupussia. Tuutko sä kattoo? Ai, hyvä. Tämmösiä. Oho. Mitä ne nyt on keksinyt? Ajattelin, että hitto tässä on jotain ihmeellisiä. Kerrostaa varmaan tätä kerrospukeutumista. No, herra jumala, mä täytän sun näin monta kietellä. Täällä on siniset Tältä puolelta. se naamataulu. Joo. Hyvä. Oi vitsi, kyllä sä niin vartioit sitä siinä ja meinaat, että vähän niinku pyllyä pystyy nostan tässä, että jos lyötäis leikiksi tää homma. Joo, pitää komentaa omaa rumilusta. Niin. On siinä kaiken näköisiä juttuja. Hyvä, hieno. No niin. Joo, hyvä. Se saa repiä sitä, jos saat sen repimään. Pistä leikiksi vaan. Hieno mies. Häntä on liputusasennossa. Se vaan vaikka vähän lopittaa suussa. Ai miten taitava. Joo, hieno. Oi mikä mies. Minkä saa? Hitsin pätevä. Selälle takas. Ai kun hienosti. On hieno. Mutta se on ainakin häntä ylhäällä, se on ihan hyvä. Joo. Sitten se, jos sä pystyykin jossain vaiheessa taputtelisi vähän, kun anna sen olla siinä vaan. Koska se, ettei sieltä jännittää. Vähän taputella koiraa.